Mulla on teille jotain eeppistä näytettävää. Meitsi lois tämmönen. Eli meitsi osti tämmösen bemarin laitettavaksi todella halvalla mun kaverilta. Tässä videossa me pelastetaan bemari tien varresta, kun kumi puhkes, ja sitten me korjaillaan kaiken näköisiä vikoja. Luvassa on siis 5/5 tallipärinä content. Ostettiin Hondaa huoltokirja. Saatiin just jäähdytysnesten vuoto korjattua ja sitten bemarista puhkesi rengas. Ja nyt me ollaan menossa pelastamaan ihanaa bemaria. Kuten huomaatte, bemarin rengas on vittun hyvässä hapessa. Ei silleen ihmetytä, että nää puhkes, koska nää on Jeesus Nasaretilaisen niin kuin alkuperäiset kesärenkaat. Et Heikki on suku Jeesukselle, siksi sillä on tonsit hiukset. Ja se on niinku, ne on vaan kulkenut suvuus. Rengaskonen meihin, niin tätä pitäisi nyt pystyä kuvata jotenkin. Jep. Ei se edes ole yhtään onneksi mennyt rikki tai mitään. Se on ihan ok vielä, jos siihen laittaa Jeesusteippiä sit kuumaliimaa sieltä sisältä päin, niin se pysyy ihan hyvin tasassa. Tää on tätä valaan spermaa tää. Runkkaa yksi valas, niin saat yhden purkillisen valaan spermaa. Nyt se pamahtaa, mä tuun säikähtään saleen. Oh, eikö pamahda enempää? Tämä aparaatti tasapainottaa. No kyllä se aika hurjia arvoja huutaa. Ok, tässä on nyt toinen rengas. Rengas numero 2. I like big blocks. Eikö pamaha enää? Kato, kyllä se vähän se. Ootteko muuten katsojat rakkaat ikinä pelannut saunaklonkkua? Tervetuloa autojen laittamisen ihmeelliseen maailmaan. Tää on ihan vittuun kivaa tää. Kai sinäkin käytät aina erittäin karsinogeenisia aineita käsiesi pesemiseen. Ota bräkkistä, hiero käsiin. Juu, hyvä se on. Ja kato perkele, lähtee ku mikäkin. Siinä ne on. Niissä pysyy ilma, toisin kuin niissä edellisissä. Käsienpesua ASMR. Ystävä. Kamerus. He friend. Where you going? Where he going? Se on menossa tekee vähän kotitöitä. Heikki vittu aina nukkuu. Aina kun pitäisi mennä johonkin, niin Heikki nukkuu. Sä sanoit, että 4 jälkeen lähdetään. Me herätetään Heikki. Me suoritetaan stuntti samalla kun linnut huutaa hyvin aggressiivisesti taustalla. Miettikää sitä, että mulla on pisin matka. Ei vittu jonneja. Ei vittu jonneja. Moi. Mitä mies? Mitäs tässä? Heikki ja Jape on saavutettu. Ja nyt me ollaan menossa sinne hallille laittamaan asioita. Public service announcement. Sos. Talian tontissa. Toi ei mene tonne alle. Se niinku melkein menee, mutta ei ihan. Aika paha. Onko tämä nyt se Nissan Skyline? Kyllä, tää on R33. Mä ostin tämmösen hienon E92 M3. Siinä on widebody-kitti ja kaikki, se on tosi lintta. Nyt voidaan pitää unboxing. Rip täällä. Vittu, ei sitä saattaa ulos paketista. Mitä sä selität? Mitä sä selität? Mitä helvettiä? Luulet sä, että mä oon joku vittu nipinapi keräilijä äijä, joka vittu varjelee näitä kuin omia saatana lapsia vittu. Jumalauta, tungi ne mällit perseeseen, se painu helvettiin täältä. Tää menee roikkuu Hondaa vittu. Brum brum vittu. Mä tein viime yönä silleen, että tohon laitettiin iso kurkku ja sitten mä menin sun mutsille silleen. No, tässä saattaa kestää hetki. Ei saa kokeilla kotona sitten tätä. Tää on hyvin vaarallinen stuntti. Meillä on rälläkkä työturvallisuuskortti. Hyvää päivää. Mä teen tässä nytten vielä viimeisiä asetuksien tekemisiä. Nyt kusipäät on irti. Tää on hyvää bukkaketavaraa tää. Bukkakeluuttia. Tää just tossa viime viikon orgiasta tuli täytettyä. Täällä se on nyt käytössä. Sulla on mennä paikoille siitä.
Tää on päivän mysteeri, Mikitin. Tässä on tosiaan nastat, koska meillä ei oo toisia kumia tähän ja no, nyt on jo melkein talvi. Ei oo paha edes, kohta on talvi. Tosiaan, tän avaamiseen tarvii avaimen kokoa 39 ja meillä on vain 3841. No kiibi. Hyvää päivää, rakkaat lapset. Olemme ratkaisseet ongelman, mikä meillä viimeksi oli, mikä oli, että meillä ei ollut oikean kokoista avaussysteemiä. Nyt meillä on oikean kokoinen avaussysteemi ja hän on auki. Ja nyt vaihdamme takalakeriin. Suomen kuin joulutähti. Kattokaa äijät. Tää on tää white body kit. Näytä sitte vaihdekeppi action. Mitä, eikö sun autolla voi tehdä tälleen, vittu? Mitä? Vittu, ripsupää. Kato, easy fix, easy fix. Jep, ei ollut paha ees. Mistä toi ääni kuuluu? Se on bensapumppu. Jarrut ovat lähteneet irti siitä. Ei oo yhtään kiero, ei oo. Ei. Meillä on tämmöinen ongelma. Tää kusipää on ihan vittun pyöreä. Meidän ratkaisu tähän on se, että meillä on yksi kappale mutteri. Me hitsataan se tohon kiinni ja sit me käännetään. Ei oo pyöreät hylsyy vittu, niin ei saa oikein tota muutenkaan. Juu, ei siitä sen. Sylkäse siihen. Juu, voi sen muljaantuneen näinkin korjata. Pitää sanoa vaan hoplop. Vähän pino se on niinku Heikin mulkku, mutta... Hyvä mut se on. Oikeaan suuntaan. Yep. Me viemme Olavin kotiin. Olavi oli meillä pari päivää lainassa, kun mutsi oli laivalla. Juttuhan on nyt tosiaan silleen, että me ollaan tultu tänne johonkin vaan. Sitten me ollaan täällä jostain syystä, mutta me ei kerrota sitä teille tässä videossa. Me ollaan täällä, mutta me ei sanota, että miksi. Teidän pitää tosta nyt päätellä, että mihin me ollaan menossa. Ja sit kans teidän pitää tosta päätellä myös, että mistä me ollaan tulossa. Täällä on muun muassa puita ja sit tässä on tie ja yksi BMW kans. Ja liikennevaloja. Jep, täällä on liikennevaloja kans. Noi ei ole liikennevaloja, noi on vaan valoja, mutta niinku tuolla jossain on ihan varmasti liikennevaloja. No niin, tässä on nyt näitä liikennevaloja, mitä me luvattiin. Olkaa hyvä. Jos joku tästä tunnistaa, että missä me ollaan, niin onnea, mutta me ei olla kyllä vieläkään kertomassa. Montako kertaa juuri sinä olet ollut maan alla? No se on vaan ihme homma, että heti kun tulee tänne PK-seudulle, niin täällä on jotain ihan ihme ominaisuuksia. Niinku tässäkin on vittu liukuportais ohituskaista. Juu, näyttää johtosarjalta. Ja sit siinä on valo. Näin, nyt me ollaan saavutettu asiat. Kelattiin, että vittu miten helppo olisi heistaa, kun tässä ei ole niinku mitään muut kuin lasi välissä. Tää on tosi surullinen kohtalo kohdannut tätä purkkia. Se on... Riproidi. Pidetään hetken hiljaisuus tälle ystävälle. Legit, me tyhjennettiin tuota takakonttia. Siellä oli vaan tommonen Lidlin kassi, missä on jotain luuttia. Mulla ei ollut mitään vittu muistikuvaa mistään tämmöisestä. Toi oli ainakin mennyt joku melkein kuukausi sitten vanhaks. 19.7. Tää ainakin on ihan ok vielä ensi vuoteen, sen voi vielä syödä. Ihan ok. Toi on vittu sos näköinen. Tää näyttää siltä, että se vesi on päässyt tän paketin läpi. Me voidaan unboxaa tää vielä videolle venas. Milloin tää on mennyt pilalle? Aa, se menee vasta ensi vuonna. No ei sit välttämättä hätä, ei ole tämän näköinen. Ai ne onkin vittu kastunut. Vaikka ne on litimärkiä, ei oo paha ees. Ehkä ne ei oo litimärkiä, ehkä ne pitää pistää vaan uuniin hetkeksi. Sitä ei nyt voi välittää tähän niinku videolle, mutta on tämmönen limasen tuntunen melkein. Laitetaan makutestiin vittu. Ei ne ainakaan haise pahalle. Jep, no haisee vaan niinku kekseiltä. No ei se kukaan. Ei ne kyllä tehdä paha. Ei mitään omituista, mut ripuli saattaa lentää. Tää takavaloprosessi näyttää äärimmäisen yksinkertaiselta. Tää tulee oleen mielenkiintoinen työmaa. Mä kelasin, että tässä on joku liittimet valmiin JNE, tois netsi. Mut se on ilmeisesti niinku, se menee tästä tänne, tän lipan alle. Tää lippa pitää olla ottaa pois, sit ne joudut menee siitä. Ja tää on se, mikä aina hajoo. Näette varmasti hyvin, miksi se hajoo. Se on vähän sus paikassa. Tässä on tää vanha. Juu, tuolla on nämä uudet lamputkin, eli oli aika fresh.
oli aika fresh. Kuinka monessa autossa olette nähnyt tämmöset häpärit? Tää ei oo kyllä edes kauhean pahasti solmus silleen loppujen lopuksi, kun miettii. Osuiko sä puuhun vai tolppaan? Kumpi se oli? Puuhun mä en peruuta. Moi. Katsotaan meneeks vittu. Ei ihan. How to fix car. Car fixing tutorial. Sitä on nyt käännelty ja väännelty. Mä luulen, että tää lommo saa nyt venoa. Sillä ei vielä mitään kirjoittaa, kun se ei vaikuta ajamiseen. Mutta hän on idessä. Jouduttiin vähän stunttailemaan ja toi on aika solmussa. Mutta ei se haittaa. Uutta listaa kans tarvittais. Ei kun kyllä tossa joku valo palaa, juu. Vilkut toimii. Siinä on takavalo. Onpa vittun pimeetä, ette näe mitään. Haistakaa vittu kulli ja persen reikä. Ensimmäinen Bemari-projekti jakso oli tässä. Tilaa kanava, niin projekti jatkuu. Ja tykkää videosta jene.